Ska vara lägga till. Hon ska varma halv som mina katter. Mihin se äiti sinne? Täällä voi olla vaikka mitä. Katsotaanko tänne? Aika iso. Iso. Meitä ei olla. Täällä on ainakin funkopoppeja. Täällä on jotain sitten. Ape. Porttifiguurit. Oho, onpa iso tämä. Ei tää olla mitään täällä. Häh? Onpas hyvää mieltä. Gracias.